Joo, tervet taas kaikille, kun näette, se on Klapatilla jälleen ja summerkaari jatkuu. Oli nimittäin viime jakso lopussa, kun ajettiin se rekka siihen ojaa tuohon korjaamon lähelle, niin olipa muuten vaikea saa oikein päin. Täällä on niinku kuollut mieskin. Mitä täällä on tapahtunut? Ralli on käynnissä. Eikö tuolla on toinenkin? Täällä on ralli joo. Kaksi kuollutta miestä kun tuolla tien varsa. Ei oo pahaa. Kaksi vasta kuollut. Niin, sitä jäin kääntämään sinne videon jälkeen. Saisin käännettyä onneksi. Hinta oli se, että yksi kallakori hävisi johonkin. Mä en tiedä, minne taivaan se lenti, mutta se katous, muuten ollaan kunnossa. Kello on pelissä yksi täällä. Täysin olisi mennyt vartti aikaa ehkä kääntää. Se jotenkin se pukaastaa se lenti sitten oikein päin, niin kävi hyvää tuuri, sanotaanko näin. Ja nyt tässä kun ollaan kotimatkalla, niin käydään mummon luona, jos se on kotona. Kun siinä tuo ralli kyllä vähän epäilyttää, onko se ralli aikana mummo ollenkaan. Niin, että onko se viikonloppuna kotona, tiedättekö? Koska jos ei oo, niin sitten en tiedä mitä mä edes teen tänään. Pelissä viikonloppu. Ei mitään tekemistä, paitsi ryypätä tyyliin. Ja puukeikka olisi muuta traktoja tuolla korjaamon pihalla tai se korjaamon metässä kyleillään, niin ei se onnistu puukeikakkaan nytte. Lato-auto on yksi viemättä, se on se Satsuman GT-malli. Ja voi ajaa jossain kuusessa, en tiedä yhtään. Ja nuokki olisi kovaa, mutta kun ei yletä tuonne ottaa kaljaa. Elä kaadu taas, elä tee sitä, huhhuh. Jokainen tommonen pikku niin heilahus pelottaa, että mä menneen uli tämä paska. Joo, terve vaan teillekin. Täällä on niinku huoltotauko. Lieterekka ajaa täällä EK:lla. Mutta tosi niinku laiska tämä nyt rekka, kun tässä on täällä tuo säiliö, niin laitaa meneekin kestää vuoden. Tehänpä niin, jos mummoja kotona, niin vedetään perseet sitten sen kunniaksi. Kuitenkin tuli sitten sunnuntai, tai kun se tulee, niin mitä mä sitten teen jaksossa, en yhtään mitään, ellei ole maanantai. Tämä peli on ihan niinku kuollut sunnuntaisi. Niin tässä tavallaan on pakko saatu viikonloppunut alta pois. Muuten tässä on ahdustauko luvassa. Jos vaikka vetäis kaksi viinapulloa, tuli sauvantai yö. Tai sunnuntaamu, kun tuli sitten vois kipata yhden vuorokauden, niin sitten saisi tuon maanantai. Siinä olisi niinku kaikkea hommia tulla kylällä ja fleitarilla. On ne velat, mitkä pitäis nouttaa ja vie Satsuma huoltoon sitten sinne korjaamolle niillä rahoilla ja muutama tonnissa saa se pakettikin odottua Seemolta. Niin varmaan ehkä se pelissä jopa viikon päästä ollaan rallissa. Jos vaan kaikki nuo huolot sun muut kerkii ajoissa, niin varmasti ollaan viikonloppuna rallissa viivalla. No perässä on ralliauto nyt ajo suoraan kannikkaan. Mennään tieltä pois ja tulee onnettomuuksia. Raketiks se luikahti? Mä oon sieltä tuonne mehtää se. Siellä niinku korjaamon pihassa on se freitariauto ja latoauto tiellä, niin ei ne pääse ajamaan sitä. Epu kiittää tosi kauan, että ne pääsee liikkeelle siitä. Ei muuten mummo on varmasti kotona. Ei voi olla ralli aika. Miksi se olisi kotona? Se on loogista, se olisi kotona kuin ralli, että se ei pääse liikkumaan, mutta ei varmasti oo. Jos olisi, se olisi mulle monta saattaa rahaa kätten taas. Kuuluuko? Terve, terve. Oh, hei! Mummo on kotona, jes! Täydellistä. Mummo tällä rallia kahtelee paskat housussa varmaan. Se ei kiinni tähänkin niin painavaa rekkaa. Joo, täydellistä. Hyvä. Ei tarvii ryyppätä ainakaan vielä, mutta varmaan silti ryyppää viimeistään ensi jakson alussa. Mä olen ottanut ostokset tuohon. Minä sanon, että ei sanonut pizzaa mukaan. Joo, ei halua pizzaa. Täällä on sokeria ja maitoa. Ja oliko makkaraa sitten vai mitä muuta se haluaa? Ei halua makkaraa. Eikä halus makkaraa, joo.
Joo, joo, terve, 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 mummo vaan. Ivantsa ja mummolle myös. Se niin paljon suuttu siitä, että se kirosi se isänsä ja kun isä meni nukkumaan. No nyt sitten kuunnellaan tätä juttuja tässä pari tuntia. Niin paljon se kirosi, että se koko talo palo. Onpa muuten matala mun penkki, vai onko mä sen teko... Miten tämä on tässä tälleen? No nyt se on. Oota mun mutta ottaa vähän kaljaa, onko tällä kaivo? On kaivo, joo. Mutta sä taukset kuulee kohta jäänyt, kun tuo palkka luuttu sekavan punaisella. Mä sitä rekkaa käsi olisi jokin punaisella jo. Niin kuin näette, aika pitkä on. Oli lähellä kuolemat oikeesti. Oli aina varmaan minuutistakin tosin kuollut. Joo, en leikit tuleella. No, joo. Nyt tavoin, että sä menee kauaa. Hän jaksa tässä kuunnella. Hän näitä se jaksoa, että ei leikata ollenkaan videota. On semmonen teema tänään, niin... Tuo mukaan se Fimutin päästä ohi tämä. No, kamalaa on. Kyllä lihaa tuli Teemon kaapalle aleissa sitten oli. Se on, joo. Mitenköhän se Teemokin jaksa tätä kaappaa pitää aati? Ei se jaksakaan, se on pakko. Se on nykyään, kun tulee nuo megamarketit ja kaikki, niin ei ne ihmiset vihti enää lähikaapassa käyvä. Näin kyllä. Kyllä. Tää väki vanhenoo ja eikä lähti on niin huono, että ei sitä vihti mennä. Joo. Junakin mennyt ralli aikana, hienoa. Niitä kun sillä on siinä se ravintola vieressä, niin siitä sitten tiennäpi paremmin. Joo, varmasti tienaa, joo. Asiaan nyt mummeli. No, sä sanot, että se on sama, onko se dementia iskenyt? Nuo megamarketit ja kaikki, niin ei ne ihmiset vihdy. Otetaan kahvia, kun... Ei kyllä pitäisi ottaa, kun mä fatiikuen sitten laskeen. Mä haluaisin saada tuon täyteen, niin... Saisin sunnuntaa aamun tänne. Ei jalatki on niin huono, että ei sitä vihdy mennä. Jos tämä resun jälkeen, niin... Olis... Fatiikua melkein täynnä. Menis kotiin ja nukkumaan, niin olis sitten aamu. Menisin sunnuntaa voisikin paata silleen vain nukkumalla. Eli aloit sä niinku ensi videoista maanantaina nauhoittamaan vasta pelissä maanantai. Niin. Tuli uusi puhejuttu taas. No on raitisko lehmä. Näistä silloin kahteli, kun ta 60-luvun lopussa, kun se oli se S. Nyt mummo hiljaa. Gynekologi Matti Päivö. Nyt kurkistetaan, mitenkä se puska voi. Voi puska. Mä näin. Onko se voi puska vai puska voi? Katsotaan, miten se voi. Vähän jos avaat niitä haaroja silleen, niin tajuatko? Elää pitää jalkaa ristissä. Että ei pääse gynekologiin hommiin muuten. Älä nyt paasaa, turpa kiinni. Lääkäri kurkkaa, nyt elätä kahvea, kun saattaa lentää kahtone maahan nuo kahvit. Onkohan se viinapirus? No siellä on niinku, eväs on tallella. Näyttää sille, että on nyt käynyt onnettomuus täällä. Haluatko nää kuulla lisää, mitä on tapahtunut tuolla alakerrassa, tuolla kellarissa? Haluatko nää kuulla? Se on enoskin niin paha tappaus sen viinansa kanssa. Kuuntele nyt lääkäriä, hetki ees. Tämä on vakava nyt homma tässä. Ei varmaan muuta tee kuin ryppyä vaan joko päivä. Joo, tilanne on, että sulla on niinku mennyt umpeen, kun on niinku kellari. On niinku tullut tavallaan tulva sinne. Ei tulva, mutta silleen niinku... Valton kanssa on... Kuuntele nyt Valtoa. Voi paskaa. Ei puhuna eikä pustella mitään. Joo, eli nyt on semmoinen homma, että mummo, kuuntele nyt, asiakas. Se oli kovaa paikka. Siljaa. Ei sitä ole
kokosta lähtenä koko elämän aikana mihin. Mulla on kuule niinku kellarikerroksia varannut sementit nyt sinne pahaa, se on nyt muuratunut umpeen kun on niinku kellarikerros. Tai sinä pääsit sen kellarissa käymään mustikoita tai mitä se onkaan hilloa sillä, et pääse sinne mitenkään enää. Voi kukot parhaassa iässä sinne rintamalle on laitettu. Mietipä nyt itse tarkemmin. Ennen oli kellari hyvässä kunnossa, sillä oli hillot, hillopurkita, kaikki oli rivissä ja sitä haki vaan hilloa ja pottua ja... Nykyään niin se on sitten, siinä on sementtiä, tuolla kaadettu sementtiä täytä, se on ihan niinku ummessa. Siinä ei niinku tuo, mikä semmonen ulkomaallinen mainajakka pääse hakulla mitenkään läpi, se on niin tukossa tuo. No jää nyt. No niin, eteenpäin nyt. Saako nyt niinku lääkärimaksun vastaanotolta? No 300 vastaanottomaksua ois. Hakijoita on jos, joo. Minä sanon, että jää vaan tänne se eti morsia ehtelle. Sitten voit muokin vähän autella välillä. Hei, sä oot lääkärin vastaanotolla, etkä missään sukukokouksessa perhana. Nyt lopeta se puhuminen. No niin, kiitos. Uskohan se perhana. En mä nyt välttämättä rahaa tarvi, mutta se on se käytäntö, että maksettaa, kun käyvää lääkärin vastaanotolla. 145, no... En mä nyt antanut 50% alennusta tietääkseni, mutta... No enkö tällä kertaa, joo. Kun mä pidän, että ensi kerran, kun tulet niin turpas kiinni, niin voi lääkäri vilkaista kunnolla. Meillä voisi kahtoa äkkiä, että... Mennäänkö mä ihan oikein. No se näyttää sille, että on veitty tuohon sementin päälle semmonen oikein niinku kunnon semmonen niinku tasoitettava kerros semmonen veitty, mikä se on nimeltään, tai lääkäri on rakennusmies, mutta veittää lattialle semmonen tasoite sitten. Semmonen betonin karhee. Tiedätte mitä nyt lääkäri tarkoittaa. Joku tasoite se on se, mikä tulee pintaan, niin se voiko vetää ne ukkoon remonttiin, mistä tämmöset semmoset tasoitteetkin sinne pintaan. Mutta joudut lähettää. Hei. Oli semmonen gynekologin keikka. Kyllä tämä niinku maalasääkäri homma on kyllä aika perseestä. Mä miettii nyt tarkemmin. Asiakkaat on ihan perseestä. Tuolta ei ollut sieltä perseestä, se oli tuolta sitä ykkösestä, mutta kuitenkin niin... Ymmärrän, mitä tarkoitan, mutta näin. Ne ei maksaa, kun puolet pitää vaadittaan. Sitten niinku höpöttää, jotta ihan muuta mitä pitää höpöttää, mitä pitäisi niinku minä kysyä, minun pitäisi kysyä, että homma menee, että höpöttää ihan jotta niinku läpi teki sitä, että tai sillä kasvoi hampaat ja sitten ajoi puuhun ja jalkapaketissa ja paskohousu, näin. Tässä on niinku lääkäri vastaan, pitäisi olla se, että niinku lääkäriin mennään, pidetään se turpa kiinni. Lääkäri kysyy ja te olette hiljaa. Ja voi vittu! Saamari! Tähän lähti. Mutta nyt tässä lääkäri ajaa kotiin. Kello jo 3, niin... Ei oo tänään muita keikkaa, niin kotia vaan ja... Päätä tyyni ja unohdetaan tuo äskeinen asiakas. Terve. Terve vaan teillekin. Joo, ei mulla oikeastaan tänne muuta oo, koska... Niin kuin varmaan tajusta, mun pitäisi kotia mennä nukkumaan, että mä saan tänne maanantai. Et ei tää sunnuntai skippaamista, että mä herään... Tai niinku aamu 10 skippaa ja sitten mä nukun koko päivä ja sitten on aamu. Niin 10 aikaa otan sitten auki telkkari aamulla, niin otan sen vatikojen täytteen, sitten nukkumaan, niin kello ottaa 8. Savetan kerran sitä pelkää 10 illalla, mä voin taas nukkua aamu. Siinä ei ole mitään nähtävää, niin... Tämä on pistää koko homma pakettiin ja... Toivottaa kaikille hyvää viikon alkua ja... Viikon loppua myös samalla. Kuitenkin kohta loppuu, kun vasta alkoi, niin se on kuitenkin kohta lopussa se viikko. Ja... Hommat jatkuu tässä. Ensi jakso varmaan päästään viemään... Satsuma sinne laitarin huoltoon, sallipäivityksiä varten ja otetaan rahaa talteen, sitä ajan tästä ajetaan kylällä ja teemalta perittää velat vaikka väkivalloin, ei aina muuten niitä mainosrahoja. Ja tällaista. Viikko vielä kotirallia. Ei oo enää pitkä matka.
Niin, kiitoksia kaikille, laittakaa tykkäystä ja... Joo, hei hei.